No me ollaan molemmat yrittäjiä, niin sano mulle, että mikä on EU:ssa ne parhaat asiat niin kuin suomalaisen yrittäjän kannalta, kun tuntuu siltä, että suomalaiset yritykset koko ajan lähtee pois Suomesta. Tämä on inhottava tilanne. Rahalla on hirveän suuri valta. Raha on tosi vikkelää. Ihminen ei pääse karkaamaan Suomesta, jos verotus nousee, mutta rahahan karkaa saman tien. Mutta sitten taas toisaalta, jotta tämä järjestelmä voi pysyä pystyssä, niin meidän on saatava verotuloja jostain. Ja meidän ongelma tällä hetkellä on se, että me verotetaan niin paljon työntekoa, että ihmisiä ei välttämättä kannata palkata. Ja meidän pitäisi tämä jollain tapaa tasapainottaa. Ja se ei onnistu sillä, että maat kilpailee keskenään, että kenellä on alhaisin verotus ja sinne muuttaa aina bisnes, vaan meidän pitäisi sopia siitä keskenämme, että hei, lopetetaan tämä verokilpailu ja verotetaan sitä rahaa vähän enemmän, jotta me voitaisiin verottaa sitä työntekoa vähemmän ja sitä kautta työllistää ihmisiä. Ja siinä mielessä EU on hoitanut tähän mennessä huonosti, mutta se on yksi tärkeimpiä asioita, mitä EU täytyy tehdä.